No niin, taas esitellään on uusia legoja. Tämän setin luku on 8423. Ensin näytetään laatikkoa. No niin. Hieno kuva. Allin oli. He kisaavat tuossa. Ja autot 2. 5-12-vuotiaille. Pohjassa ei ole mitään uutta taaskaan. Sitten ylhäällä. Tässä ei ole, niin muuten. Tässä ei ole minifiguureita, vaan autot. Ne on niitä eläviä. Ja taas 1.2.1. Ja sitten takaa. Tuossa he kisaavat ja tuossa oli kavereita. Tuossa on Italia ja maalilippu. Ja myös tuo kello ja World Grand Prix. Francesco on tämä formula. Ja sitten World Grand Prix Lightning McQueen on tuo Salama McQueen. No niin, ensin esitellään Salama McQueen. Hänellä on hienot kilparenkaat. Mutta se vaan tuo ilme. Ja takana lukee Powered by Allin. Ja sitten tuossa lukee Piston Cup. Tässä on pohja, sivut, takaa ja eestä ei mitään ihmeellistä. Ja sitten Francesco. Tämä on yksi osa. Näettehän. Ja hänellä on upeat silmät. Hänellä on oikeastaan punaiset silmät. Italian lippu. Lippujen väri. Ja tällaiset jutut. Pohjan takaa. Eestä. Hieno suu tuossa. Ja niin. Eihän tässä mitään ihmeellistä olekaan. Sitten maaliviiva. Oho, meni vähän. Maaliviiva onkin sitten vähän tällainen haastavampi rakentaa. Tästä voi pistää silleen, kun on kisat, että se on tolleen. Sitten kun kisa alkaa, niin voi pistää se silleen, että se näkyy tuolla. No niin. Ja tässä kellossa kyllä on 26 2.07. Ja sitten tässä on tällaiset pitkät tolpat. Niihin on pistetty sisälle tikut, niin kuin tuolla näette. Ja sitten on pistetty tälleen niin kuin monissa muissakin on renkaat värjätty ja pistetty sitten reunoille. Ja ei tässä muuta nyt ollutkaan.
No, heippa!